miksei mulla ikinä housuja jalassa, kun mä kuvaan videon? Hei vaan kaikille! Täällä mun kanavalla on pyörinyt jonkin aikaa jo tämmönen sarja, jossa mä kerron mun ehkä outoja tapoja tehdä asioita, tai no, sanotaan, että ne on mun tapoja tehdä asioita. Joillekin se saattaa kuulostaa oudolle, jotkut taas kokee sen täysin normaaliksi. Mä oon nyt elänyt yli 20 vuotta tässä tätä elämää, niin jonkinlaisia tapoja on tullut huomattu, että mä toistan itseäni paljon. Kulmakarvojen teko. Mä oon aina ihaillut niitä ihmisiä, jotka on saanut semmoset tosi sharpit ja hienot kulmakarvat. Mä oon aina miettinyt, että miten ne ihmiset tekee sen. Ja nyt musta tuntuu, että mä oon vihdoinkin löytänyt semmosen tavan, johon mä oon tosi tyytyväinen. Mä näytin tossa vähän aika sitten yhdellä vlogilla, miten mä teen mun kulmakarvat. Mutta mä tiivistän tähän nopeasti ja lyhyesti. Mä siis käytän kahta eri väristä sinistä kynää, jolla mä väritän. Kulmaharjalla vähän sekoitan niitä kahta väriä keskenään. Ja sitten tulee se taikasana, eli sivellin ja meikkivoide. Ja sillä muodostuu sitten tämä sharppimuoto, josta mä itse tykkään tosi paljon. Ja oon miettinyt tosi kauan, että miten ihmiset sen tekee. Mutta nyt mä sen tiedän. Murteiden tarttuminen. Mä oon ite kotosin Ikaalisista. Ikaalisissa on joku murre, mutta se on aika kuoleva murre mun mielestä. Et sitä puhuu ehkä vaan joku tosi vanhat ihmiset, jotka on ollut koko elämänsä Ikaalisissa. Mulla itellä on silleen isän puolen sukua pohjoisemmasta. Ja sit mun äiti taas on ihan toisesta paikasta Suomeen kotosin, joten musta tuntuu, että mulla on vähän niinku tarttunut niistä. Ja sitten kun on nähnyt sukulaisia paljon, niin sit aina sieltä tulee niinku murren viittauksia ja kaikkea. Niin musta tuntuu, että mulla tulee aina välillä semmosia hetkiä, että mitä mä just sanoin. Mulle tulee niinku semmoista tuplakonsonanttia välillä ja välillä vähän niinku hoota, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten tulee miesie. Ihan yhtäkkiä tämmösiä randomeja niinku murrevaihdoksia. Mulle tarttuu murteet todella helposti. Ja mulla ei ole mitään tietoa, mikä olisi oikeasti mun oma puhetyyli. Korujen hiplaaminen. Mä huomasin tän tyylin temppareissa. Mä siis pidin tossa jonkun melkein vuoden ajan tyyliin koko ajan kaulassa yhtä semmoista kaulakorua, jonka mä sain mun ylppärilahjaksi. Musta tuntuu, että mä hiplasin sitä ihan koko ajan. Mut tuli pakko mielessä siitä, että se lukko täytyy olla aina tuolla takana, se aina tulee välillä tohon eteen, niin se aina piti siirtää. Ja sit mä vaan niinku saatoin hiplata sitä huomaamattani. Ja sit samaan korvakoruissa mä hiplaan näitä tosi paljon. Se ei varmaan kauhean hygienistä. Mun täytyy keskittyä johonkin tai opettaja puhuu ja luen noin jostain asiasta. Niin mä saatan ihan huomaavattavaa alkaa pyörittelee täällä mun korvia. Sit nää rustot on ehkä pahimpia. Mun tekee mieli koko ajan ottaa sitä pois. Tää toinen rusto on vähän semmoisessa höpsyskohtaa, että se ei niinku tunnu ikinä kunnolla paranevan. Että siihen muodostuu aina semmoset möhnää. Niin mut tulee semmonen pakkomielä aina puhdistaa sitä möhnääkin sieltä pois, että mä otan koko ajan pois ja puhdistan ja laitan takaisin ja ihan ihmeellistä. Mä juon teetä hunajalla ja kauramaidolla. Eipä siinä, se on aika tyhjentävästi varmaan sanottu. Jotkut ihmiset on ihan täysin niinku pelkistettyjä. Tää menee vähän kyllä kahvikategoriaan kanssa. Jotkut tykkää sokerilla ja maidolla, joku ihan mustana. Musta tuntuu, että oli se maku mikä vaan siinä teessä, niin siitä tulee ihan törkeä hyvää, kun siellä laittaa vähän hunajaa ja vähän kauramaitoa, niin ai että kun siitä tulee hyvää. Se on niinku, menee jo melkein karkista. Ja jos te yhtään ootte niinku pitempään seurannut mun elämää täällä, niin te tiedätte, että mä oon teeholisti. Eli siis mä juon tosi paljon teetä. Joillakin on addiktioita johonkin ihan muihin asioihin, mutta mulla se on teehen. Mä juon siis tosi monta kuppia yleensä teetä päivässä. Alasti nukkuminen. Tää on nyt tullut ihan uutena juttuna. Tää on nyt tullut niinku lahtimuuton jälkeen. Mä en oo ikinä voinut sietääkään alasti nukkumista. Se on ollut ihan kamalaa. Varsinkin jos ei ollut alushousuja. Se on niinku aivan niinku raja yleensä mennyt siihen, että alushousut täytyy olla jalassa. Mut nykyään musta tuntuu, että mä pidän alushousuja vaan jos mä menen kämpästä ulos. Kun mä tuun koulusta ja mä menen suihkuun, niin mä saatan hengaa alasti täällä jonkin aikaa. Tai sitten mä laitan pelkän hupparin päälle. Et mulla ei niinku mitään sen hupparin alla. Niin mä saatan olla silleen ihan niinku seuraava aamuun asti ennen kuin mun pitää lähteä taas kouluun. Sitten mä vaan niinku öisinkin nukun alasti. Se on yllättävän mukavaa, nyt kun siihen on tottunut. Pujokalenterin kääntäminen pystyy. Mä en ole ihan niin suuri pujoilija, mitä mä haluaisin olla, mut kun mä en oo aina löytänyt itselleni aikaa sen pariin, niin sit mun täytyy luoda itselleni semmonen nopea ja helppo tapa tehdä se kalenteriosuus aina joka kuukaudelle. Nyt mä oon sit löytänyt semmosen tyylin, joka sopii mulle ihan tosi hyvin. Se ei oo silleen pystyssä, vaan mä kirjoitan asioita tavallaan vaakaan. Eli vähän niinku, että jos mä kääntäisin sen näin päin, niin sit se kävisi ehkä järkeä joillekin paremmin. Mä puhun ääneen itselleni englanniksi. Siis englannista on alkanut tulee mulle vähän semmonen ehkä ajattelukieli, mikä on aika omituista. No ensinnäkin mulla oli se reppureissu, jossa mä käytin niinku koko ajan vaan englantia. Siitä se vähän niinku jäi jotenkin päälle.
Ja nyt kun mulla on koulu, jossa mulla on myös opettaja, joka on englannista kotoisin, että se ei edes puhu meille kauheasti suomea, kun muutamia randomeja sanoi sinne tänne, niin sit jotenkin semmonen englannin päivittäinen käyttäminen on jäänyt päälle ja musta tuntuu, että mä ajattelen joitakin asioita täysin englanniksi. Ja sit katsoo kaikkia sarjoja ja elokuvia sillä kielellä, niin se on koko ajan käytössä. Niin sit se vaan jää päälle. Nivelien naksuttelu. Varpaat pest. Oho, se jopa naksahti. Siis selkä, varpaat ja sormet on mun niin kun ihanteet. Ja siitä tulee kaikista euforisin olo, kun mä saan mun niskat naksautettua. Se tapahtuu aika harvoin. Yleensä jos mä oon ollut todella epäergonomisessa asennossa pelaamassa lolikoneella, niin sitten mulla niinku naksahtaa täältä niskat, mut ne naksuu tosi harvoin. Mä rakastan laittaa varpaat silleen lattiaa vasten ja ne naksahtaa siitä. Rakastan tästä sormia naksutella, se on ihanaa. Sitten mulla menee toi selkä lapaluut tosi helposti lukkoon, niin sit mä niinku tästä vaan niinku naksauttelen. Ja sit mulla on semmoinen rulla, niin sillä mä tykkään käydä koko selkärangan läpi, että se aika rusahtelee mukavasti. Viimeinen kohta, mä laitan pään jalkopäähän, jos mä en meinaa saada unta. Siis mulla on ihan törkeän hyvät unelahjat, mut joskus mäkin pyörin sängyssä kuin hurrikaani ja en meinaa saada millään unta. Niin sit mulla aika useasti helpottaa se, että mä käännenkin itten ihan toisinpäin. Tulee ihan erilainen olo, ihan kuin erilaisessa sängyssä nukkumassa. Sitten jotenkin sekin, että se toinen pää tuntuu kylmemmältä, niin sit on helpompi alkaa nukkumaan, kun sä oot pyörinnälläs kuumentanut jo sen kohdan. Sit mä saatan tehdä myös, jos mä oon nähnyt painajasta herännyt siihen, niin sen jälkeen vaihtaa pään toiseen päähän, jolloin mun on helpompi nukahtaa uudelleen ja yleensä se painajainen ei jatku silloin enää. Oliks nää teille erittäin omituisia tapoja vai ihan arkipäivää teille? Kommentoikaa alas. Ja muistakaa laittaa pilkku ylös videolla, jos tykkäsitte. Muistakaa tilata myös alhaalta kanava. Kun päästään 50 000:een, mä teen Trauma Life-videon, joten sitä odotellessa. Tältä vuodelta tämä video purkissa. Tämä videosarja jatkuu jälleen ensi vuonna. Ellei mulla oudottavat lopu. Mut sitä mä vähän epäilen, mä oon vähän omituinen ihminen aina välillä. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti hei!